ja 18 Jani Länsä. Syöttäjä 8 Harri Naumanen. Ensimmäinen maali 1-1. Maalintekijä 13 Juho Frankka. Syöttäjä 76 Jani Raitanen. Jää jäljellä 1-0. Yksi maalintekijä 9 Petri Kantala, syöttäjä 7 Antti Nieminen. Maalintekijä 13 Juho Frankka, syöttäjä 12 Tapio Ala-Rautalahti. Kely 4. maali 4-4. Maalintekijä 12 Tapio Ala-Rautalahti, syöttäjä 76 Jani Raitanen.
12, Jely 5, Maalin 4, 5, maalintekijä 13, Juho Kranka, syöttäjä 33, Jesse Kamula. Harri Keskisipilä, syöttäjä 10, Teemu Södö. Petri Niemelä, syöttäjä 7, Antti Nieminen.